Caron pistää sinne syötön ja sieltä lataa saman tien Kiiskinen, mutta Härkönen selvittää tämänkin. Ja sitten puolestaan lähtee Tim Ekman nostamaan Sportin hyökkäystä. Nuori sentteri menettää kuitenkin ratkaisevalla hetkellä tasapainon. Kiekko keskialueen puolella eipäs käykään. Häkkilä. Saman tien Ekman antaa paineen. Ansons. Levittää tyhjää tilaa. Siihen pääsee Sport katkoon. Ja näin pyöräyttää puolestaan laidalta Valtteri Toivainen. Kovalla taklauspelillä tullaan, mutta siitä Korhonen levittää. Kiiskinen rytmittää hyökkäysalueella. Pelilaidan kautta Caron heittää sinne viivaan. Siitä puolestaan Miska Kukkonen lataa ruukaan, putoaa siihen matkalle, osuu Kiiskiseen. Matti Härmä. Neloskentän laiturimme lähtee tekemään työt. Ja siihen vauhti pysähtyy kuitenkin keskialueelle. On ensimmäisenä Valtteri Hietanen. Kutittelee jo perästä, sitten Hietanen jääpintaan. Kiiskinen. Jokirinen lipuu jo puolustajan tontilta maalin eteen. Caron lähettää jälleen sen laukauksen ja siellä on tekemässä vielä Olli Korhonen maskia maalin eteen. Edelleen HPK ristää hyvin kiekkoa hyökkäysalueella. Hietanen ei pääse kiekolle. Jokirinen. Jokirinen etsii tilan keskustaa, levittää vielä tuosta. Sen jälkeen Caron. Maltilla viivaan. Siitä Miska Kukkonen. Nyt pyörii jälleen hyvin HPK-peli hyökkäysalueella. Jokirinen Kukkonen laukoo. Siellä on melkoinen massa jälleen maalin edessä. Härmä. Ja Sport saa kiekon omalta alueelta ulos ja sen jälkeen alkaa olla ne tahto. Ja HPK:n aloitusvoittomme sen kaivaa Olli Korhonen. Kiekko Sport päätyyn, Eetu Koivunen paikalla. Ne on Sportin omia kasvattajia tosiaan. Sitten Jesse Kiiskinen. Koivunen tulee perässä. Kiiskinen levittää, mutta me ei löydä omia. Edelleen Kiiskinen keskialueella. Sitten Korhonen yrittää hyökkäysalueelle. Hyvin ottaa siitä kuitenkin tilanne. Sportin hyökkäys kärkenä pois. Ville Immonen peittää linjat. Garrett Pike. Caron. Aika lepsusti pelaa kanadalainen tilanteen. Hannes Häkkilä saa kiekon keskialueen puolelle lopulta sitten 9. päivä tammikuuta Vaasa Sporttiin loppukauden sopimus ja Ville Immoselle nyt 14. liigaottelu. 0+1. Oliver Hultman pelaa kiekon päätyyn. Ansons puolustaa. Hult antaa sinne paineen. Eronen, Ansons liikuttavat. Westerinen hyvin tulee vielä Sportin pelaajista Brad Hunt. Laitaan Oliver Hult. Kovaa vääntöä ja nyt Stroka kaivaa aloitusvoiton. Ja siitä Sport lähtee rakentamaan. Viimeistä minuuttia mennään ottelun avauserästä ja HPK johtaa. Heikki Huttusen maalilla 1-0. Huttusen kauden 4. osuma. Nyt tulee HPK. Thomas Caron ei pääse kuitenkaan siitä vauhtiin, kun Hietanen tulee vastaan. Korhosen pysäyttää Valtanen. Sitten Caron jälleen kiekossa. Viivan kautta peli. Korhonen päädyssä. Kiekko lipsataan maalin kulmalla. Siitä Kiiskinen yrittää, mutta Härkönen jälleen valmiina. 93 liigaottelua tämän illan jälkeen, 41 maalia, 171. Jokirinen tiedostaa tämän. Avaava kiekko tulee hyvin Kiiskiselle. Kiiskinen ei kuitenkaan pysty tilaa tekemään hyökkäysalueella. Keskialueelta Ekman. Ekman ajaa siihen keskustaan, hyvin riistää Mikkilä kiekkoa pois ja HPK tulee. Olli Korhonen vastaa laidalta hyvällä vauhdilla. Valtanen puolustaa. Siitä Korhonen jääpintaan, Valtanen nappaa kiekon itselleen, pelaa tuon tilanteen jämäkästi ja hyvin. Mikkilä levittää, Garrett Pike laukoo ja siellä on Korhonen tekemässä maskia, mutta Härkönen tuon irtopäivärinta päädyssä. Hyvin liimaa Juho Keinänen miestä laitaan. Kiiskinen rymistelee laidalta itselleen, Kiiskinen lähettää maalin eteen ja siellä on jälleen Masmonen. Keskialueelta vielä Eetu Levänen lataa päätyyn. Saarinen heittelee kiekon keskialueelta kohti Kopilov. Tämä syöttö pysähtyy ja Sport nostaa jälleen hyökkäysalueelle. Edelleen vähän sekavahkoa peliä. Tiihonen. Eronen ei pääse kiekkoon. Huttunen. Kopilov laidalle. Hyvin siihen työntää kuitenkin Valtanen jälleen mailaa väliin. Ansons. Timonen. Hyvin jämäkästi ottaa Heikki Huttunen tilanteen, mutta vielä tulee Härmän riisto.
Sitä Kopilov napauttaa jälleen päätyä kohti. Huttunen. Siitä vauhtiin Jesse Kiiskinen. Yrittää haastohommia, mutta ei pääse härmään. Härkönen pistää kiekon laidalle. Korhonen. Samuli Piipponen puolustamassa. Kiekko viivan kautta Eronen. Olli Korhonen. Heittää maalin taustoille. Siitä Jesse Kiiskinen hyvin kiekko suojaa, mutta sitten karkaa Hjalmarsson. Painaa saman tien ja 3-1 vastaan tulee Sport. Hjalmarssonin laukaus takapatjaan. Hyvä haku siitä. Me vielä reboundia hakemaan, mutta aivan samoille raiteille. Ei Oskari Hult tilanteessa pääse. Hult päädyssä. Eronen puolustaa. Siitä kuitenkin edelleen strokaa Hjalmarsson. Siitä tulee Korhonen kuittaamaan tilanteen. Hunt. HPK pelaaja paitsioasemassa, joten Piipponen lähtee avaamaan. Siinä keskialueella Piipponen. Tulee kulmikkaasti, mutta tulee tehokkaasti edelleen. Haastaa Piipponen päätyyn. Pike puolustamassa. Pieni nyppäsy siihen tulee ja Piipponen jää pintaan. Viivasta. Siitä lähtee Immosen siirto. Lisää kiekkoa Saarisen maalille. Immonen. Sentteri lataa päätyyn. Oliver Hult kulkii liikenteeseen. Nikkilä ottaa siitä vähän tilaa pois ja HPK kääntää keskialueella, mutta melkoista pomppua tulee edelleen. Hunt. Päivärinta ottaa paineen Hakulinen. Kova maalin eteen ja siihen napauttaa Kiiskinen. Ei tulosta. Kiekko lipsuu keskialueen puolelle. Eron loukkaantumisistakin kärsinyt, mutta sopimusta edelleen viivan kautta. Mestarinen laukoo. Härköselle seuraava torjunta. Pike. Ekman kamppailee vastaan. Sitä hakee Westerinen, mutta hänen tasapainoaan horjuttaa Häkkilä. Huttunen antaa tukea, päätyy. Westerinen pääsee liikkeelle. Viivasta Pike levittää. Sitten tussataan aivan totaalisesti Nikkilän laukaus ja Nikkilähän ottaa siitä Leväsen vauhdit pois. Pike kiekossa, tästä ei estämisestä rangaistusta tule. Jesse Kiiskinen. Kiekko lipuu sinne maalin eteen. Westerinen ei pääse siihen kopauttamaan. Edelleen Westerinen on koko sarjan kolmanneksi heikointa. 22 tehtyä ylivoimalla, prosentti siellä 15 pinnassa ja siinä Kiiskisen ensimmäinen. Kuitenkin viime otteluissa ehkä vähän parempaa, kun katsotaan prosentteja. Siitä seuraavaa kutiamme virittelee Andrei Hakulinen. Hakulisella siis syöttöpiste tähän iltaan jo tilillä. Ja nopeasti Saarinen avaa sinne keskialueen puolelle. Kiiskinen. Kova hyvä levitys tarkasti teippiin. Kainulainen tinttaa. Härkönen torjuu eteen. Ja sitten Tiihonen vähän vajaaksi meinaa jäädä, mutta tulee Nikkilän ohi. Kiiskinen. Jesse Kiiskinen. Tällä kaudella 3 ylivoimamaalia. Siitä kiekko Nikkilän kautta viivaan. Ja siitä lähtee ylivoima käyntiin. Vielä reilu minuutti erikoistilannetta jäljellä. Hakulinen. Laidan kautta Hakulinen uudestaan saa siitä pienen jätön Kainulaiselta. Hakulinen. Nopea käyttö ja viivaan Nikkilä. Uudestaan Hakulinen, Kainulainen. Kova levitys, Kiiskinen laukoo. Ja laukoo juuri sille puolelle, mistä on Härkönen lähdössä liikenteeseen. Nimittäin etukulmassa olisi tila ollut. Edelleen Kainulainen, Hakulinen jauhavat tilaa. Kiiskinen seuraavaa paikkaa. Nikkilä viivassa paukuttaa. Härkönen torjuu. Korhonen, Kiiskinen ja sinne menee. Lopulta HPK jauhaa tämän paikan. Ja Jesse Kiiskinen 2-0 ylivoimalla. Kyllä kaikki mahdolliset kevätjuhlaliikkeet siellä Masi Härkönen tekee, mutta liikaa on liikaa. Se viimeinen irtokiekko putoaa Jesse Kiiskiselle ja siitä kauden 14 maali. Tässä Nikkilä käynnistää laukauksella, Korhonen kääntää ja sitten on jo tyhjää nuottaa. Kiiskinen venyttää pisteputkensa 3 ottelun mittaiseksi. KK:ta vastaan perjantai-lauantai-akselilla tehot 1+1 ja nyt sitten 3 viimeiseen 2+1 ja samalla muuten Kiiskinen sivuaa 1 kauden maaliennätystä. Valtanen kiekossa, Lapa edellä, siihen pääsee Kiiskinen katkoon. Kiiskinen tulee, pyörittelee, hakee väylää edelleen, Kiiskinen. 5 maalia jo tällä kaudella Vaasan Sporttia vastaan. Yksittäisessä ottelussa uran ensimmäinen hattutemppu. Kiiskinen edelleen maali taustalta. Caron tekee liikkeen vastaan, Kiiskinen levittää kovaa ja siitä lähtee puolestaan Kainulaisen laukaus, osuu jonnekin sinne meidän maskin tuntumaan. Härkönen siellä kommunikoi. Homma jatkuu.
Reilu 7 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Kiiskinen. Sitä ei Jokirinen kiekolle pääse, niin keskialue on kuitenkin HPK:lla hallussa. Miska Kukkonen varmistaa. Jokirinen avaa lättyä, päätyy Kiiskinen. Lukee, tulee laukoon. Härkönen katselee jälleen pyöriin missä kiekko, mutta kyllä se siellä Sportmaalivahdin varusteissa on. Stojan suuntaan, että oli hyvin oivallettu, hyvin luettu peli. Härkönen kestää. Laukaus Jalmarsson siellä tanssii maskissa maalin edustalla. Saarinen selvittää, Kainulainen ei pääse vauhtiin. Hunt, uudestaan Kainulainen. Tulee hyökkäys sinisen yli. Härkönen ei pääse pysäyttämään. Laidalla Piipponen puolustaa miehen laitaan kiinni. Jalmarsson taistelee kiekosta. Nostaa keskialueen puolelle ja siinä katkoo Nikkilä. Jälleen rakentaa Pike, me pystyyn. Kiiskinen. Nikkilä. OPK kiekottelee tällä hetkellä 3 maalin johtoasema. Isosta pisteestä pelataan totta kai. Tiedetään minkälaiset ovat maaliputkessa. Onnistui maalinteossa myös lauantaina KK:ta vastaan. Tämä on nyt tämän vuoden puolella 15 otteluun tehnyt 10 maalia, eli tahti on varsin kovaa. Hakulinen, Kukkonen siis maalin syöttäjät. Ja Hakurinen 6 ottelun pisteputkessa 1+8. Vahva pistevire. Miska Kukkonen puolestaan puhkaisee 20 tehopisteen raja Pyyhkin puolustaja tontilta ensimmäistä kertaa urallaan. 10 pisteen parannus henkilökohtaiseen pisteennätykseen, selkeä, upea kausi Miska Kukkoselle. Viimeinen minuutti käynnissä.